Mä oon Sandra ja sä oot löytänyt Lankavimman neule-podcastiin. Tää on mun videomuotoinen neule-päiväkirja. Täällä mä kerron aina neule-juttuja ja tällä kertaa vilahtaa jotakin graafista suunnitteluakin. Tervetuloa mukaan! Viime videosta on vierähtänyt hetki, mutta tällä kertaa on sitten asiaa sitäkin enemmän. Jyväskylän neule-festareista puhutaan tossa tuonempana varmasti ja näytän ostoksia sieltä ja keskeneräisiä riittää. Niitä taas on sellaista, mitä et ole nähnyt ja on jotakin sellaista, mistä on puhuttu aiemmin. Niin tässä on puikoilla. Ja valmistunutta on tässä päällä ja on jokunen muukin valmis neule. Ja sitten sellaista lankajuttua tuossa ostosten kohdalla ehkä voidaan katsoa sit sellaista lankayhteistyöasiaa. Mutta mitä mulla on päällä? Samalla valmistunut neule ja tässä päällä oleva neule. Elikkä tää on Petit Knitin April Cardigan. Ja tää on nyt valmistunut ehkä joku kuukauden päivät sitten. Oikeastaan tonne neulefestareille ajatuksena olikin tää tikutella valmiiksi ja kerkesin jo pitääkin jonkun kerran ennen festareita. Ja tässä on lankana kässäkerhopompomin Linnea DK, eli semmonen villapellava sekoitelanka. Ja tässä nyt ei hirveen hyvin erotu, mutta täällä näkyy sitä sellaista pellava kuitua tuollaista. Rouheampaa kuitua tuolla seassa ja aika pehmonen villa on kyllä tässä, että ei ole merinoa muistaakseni, mutta kuitenkin hyvin pehmonen villa tässä langassa. Ja oon pitänyt tätä jonkun verran näkeä, että vaateharjaa olisi hyvä jo näyttää, että hiukkasen rupeaa tältä kainaloitten alta nukka irtoamaan, mutta tää on tällainen tosi kiva mekkojen, korkeavyötäräisten housujen kanssa. Tää on ohjeen mittainen, eli koon S-tein ja ihan ohjeen mukaan. Nyt kun housujen kanssa on pitänyt tätä, niin ei haittaisi, jos olisi 2-3 senttiä pitempi. Et kun tän vetäsee tuolta niskasta ja laittaa kiinni, niin tää just hipoo housun korkeavyötäräisen housun kaulusta, että 2-3 senttiä voisi olla niin kuin ehkä itselle vielä optimimpi housujen kanssa. Tosiaan koko 2 ja tässä on rakenteena tämä satula olkapää. Eli täällä menee tällainen palkkilisäyksi ja sitten se kääntyy niin kuin hihaistutuksiksi, vähän niin kuin raglan jutut tuohon hihan suulle. Ja muutoksia. Mä olen muuttanut tän nappilista. Eli tää on poimittu kylläkin jälkikäteen, kuten ohjeessa, mutta siinä neulottaisiin niinku tänne suuntaan yksi nurin. Niin mä olen tehnyt tällaisen tuplaneulos nappilistan. Ja tästä huomaa, että mulla ei ihan ole kerrostiheys kohdannut, koska nämä nappilistan päät nousee hiukan enemmän ylös kuin toi joustin. Mutta ei tätä oikeastaan kiinni ollessa huomaa, että tää on ihan nätti kesävillatakki. Ja just kesämekkojen kanssa mä oon tän aatellutkin, että tän väri ja tää materiaali on semmonen kesäinen. Että tarkenee, voi laittaa niinku aurinkoisella kesällä vähän ihosuojaksi ja muuta, että ei ole semmoinen kuuma ja rouhea, vaan kesäisempi versio. Mallista tykkään, istuu kauniisti ja mä jotenkin ajattelen, että tää tämmönen nappilista on viimeistellympi kuin se yksi oikein yksi nurin. Niin tykkään tästä modauksestakin, että oli kyllä haastava tehdä, mutta mun mielestä niinku haastava saada tää kerrostiheys täsmäämään ja muuta, että mä tätä pariinkin otteeseen purin.
Mutta kyllä tästä tuli niinku nätti. Mustaa mä tällaista haaveilen tai tumman harmaata hiukan pidempänä. Mutta mulla on monta muutakin suunnitelmaa. Niin katsotaan lähteekö se puikoille jossain kohtaa. Mut Petit Knitin April Cardigan. Aika perus vaatekaapin perusneula. Ja mä neuloin tän englanninkielisestä ohjeesta. Osa Petit Knitin ohjeistahan on käännetty myös suomeksi. Niitä ei, hänen verkkokaupastaan ei näe, mutta Ravelrystä näkee ja ainakin Ravelrystä pystyy lataamaan niin myös suomenkielisiä ohjeita. Ja joo, se on mun eka valmis. Tässä muuta valmistelua. No nämä sukat te olette nähnyt viimeksi kesken. Eli nämä on mun sukkalaatikon sukat toukokuulta. Ja Johanna Valliushan siis luotsaa sukkalaatikkohaastetta. Ja mä oon ottanut tavoitteeksi neuloa 12 paria sukkia itselleni tänä vuonna. Ja toukokuun haaste oli neuloa jotakin kukkateemaista, siis vaikka värit kukista inspiroituen tai jotakin sellaista, niin mä kirjoin näihin sukkiin ihan vaan fiilikseltä tällaista kukkateemaa. Tän sukan ohje on helpot neuleet, 52 kertaa helpot neuleet kirjasta Lemonade Socks. Sini Kremerin ohje. Ja mä olen ehkä vähän mukaillut sitä. Tää väritys on oikeastaan siitä. Ja kantapää. Tää oli vahvistamaton kantapää. Niin tää on siitä. Ja noi on tosiaan kirjannut tolleen vaan. Mä en oo hirveästi aiemmin kirjonut. Joten tää tämmönen sommittelu oli mulle se haastavin. Ei niinkään ehkä neulon käsittely, vaan se sommittelu, että mä en tiedä, miten ne niinku kirjontakaavat, piirretäänkö ne, jäljennetäänkö ne jotenkin tähän vaikka niinku kankaan pintaan, niin kai ne tehdään, että saadaan sommiteltua sitä työtä siinä ennen kuin niitä pistoja tehdään. Lanka on Laurel Knitsin Merino sukkapohja. Tässä on vaan 15 pinnaa nailonia, joten näistä tulee ehkä semmoset sunnuntaisukat. Eli yritän ehkä vähän varjella näitä, että nämä ei ole ehkä kenkäsukat, mutta kauniit tuli. Ja nämä on toukokuun sukat. Mä olen hiukan jäljessä siinä sukkalaatikossa, mulla on joitakin keskeneräisiä ja muuta, mutta olisikohan nämä nyt neljännet valmistuneet parit, niin kyllä mä pyrin siihen 12. Sitten mun sukkalaatikko voisi näyttäisi aika hyvälle, että mulla ei kauhean monia käytössä olevia villasukkia ole. Ja mä en ole semmoinen mikään suuri sukan kuluttaja kyllä, että en kesäaikaa esimerkiksi pidä sukkia ollenkaan, jos ei ole ihan pakko, mutta toivoisin kuitenkin näitä tämmöisiä kenkäsukkia. Ne on ehkä sellainen, että ohkasia ja ehkä villasia siis, että ne kestää sitä kenkää. Sellaisia mä ehkä tavoittelen nyt loppuvuotta kohti. No ne oli toinen valmistunut työ. Sitten viimeksi oli kesken se Montpellier top. Mä en muistanut ottaa sitä tähän, mutta mä laitan kuvan. Se valmistui tosi nopsaan oikeastaan sen videon jälkeen, ja sitä mä nyt silloin hellekkeleillä ehdin pitämäänkin aika kovasti. Siinä oli lankana Sandnesgarnin tykline, eli se paksuin pellava sekoitelanka. Pellavaahan siinä on aika hintsusti puuvillaa ja viskoosia sen joukossa. Ohjetta muokkasin, en muista, näytin varmaan viime jaksossakin. Eli tein sinne ne halkiot ja jatkoin takaosaa pidemmäksi. Ja
Se on ollut yllättävän kiva. Siis mä tykästyin siihen tyklineen. Se tarvitsee tietyn tyyppisen projektin. Että villapaitaa en ehkä siitä lähtisi tekemään, mutta tommoseen toppiin, niin mä tykkäsin. Tosi kiva neuloa ja semmonen raffimpi ulko ja viimeistely tulee siitä, että se on semmonen kiva kesätoppi ja kiva lanka. Ja muuta valmistaa. No joo. Festari ostoksena ostin Ilon, tai tämä oli täsmäostos, mä ajattelin, tätä mä lähdin sinne ostamaan, eli Ilon Aara, pohjassa Aatos, eli se DK, vahvunen merinolanka, ja tästä mä neuloin jo miehelle hipsterpipon, Petit Knitin ohje, semmonen rippipipo. Se on nyt viimeistelyssä, eli se on kuivamassa saunan lauteilla. Niin mä laitan tähän kuvan, jos mä ehdin ottaa siitä miehen päässä kuvan. Sehän ei näytä millekään, kun se on niinku kaksi oikein kaksi nuria rippipipo. Ja hänelle syksyksi valmiiksi pipo. Hän on kiltisti pitänyt mun aiemmin neulomia kahta jaskapipoa, niin nyt mä ajattelin, että yksi DK-vahvuinen pipo siihen matkaan, niin hänen pipovarastonsa on aika hyvä ja on päästy sit niistä kaupan akryylisekotepipoista eroon. Hänellä on nyt villapipoja sitten talveksi käyttöön. Mä laitan tähän kuvan, jos mä vaan ehdin ottaa sen ennen julkaisua. Joo. Ne on mun valmistuneet nyt viime viikkoina. Sitten keskeneräisiä. Mä juttelin tästä viimeksi, ainakin tästä. Eli kesätoppi. My Favorite Things Knitwear on tää suunnittelija. Ja kamisole numero 4. Viime jaksossa vilautin sellaista silkkilangasta tehtyä versiota, jonka on viime kesänä vai edeltävänä kesänä tehnyt. Ja ei, viime kesänä tehty, kyllä, joo. Niin nyt mulla on puikoilla tynlinestä, eli siitä ohkasimmasta Santnesin linesarjan langasta. Ja tää on aika hyvällä mallilla. Vähän tällainen napamitta vielä, mutta ei olisi kuin pätkytellä tuo helmaa. Mä oon viimeistellyt täältä jo kaikki langanpäät ja kaikki, että tää olisi vaan tehdä toi helma loppuun. Tää on ollut ehkä vähän semmonen, tää oli mulla festarineuleena. Ja tää on ollut autoneuleena ja semmosena helppona. Tässä on vaan kahta eri kerrosta. Rippiä tai sit aina oikee. Sileäkki kierros, niin tää on helppo, mutta nyt ei oo viime viikkoina ollut semmoset hellekelit, niin toivon niitä vielä elokuulle, että tää ehtis myös käyttöön. Tai sit, no kesä se on ensi kesä. Niin tää on koossa M ja mä teen puolinumeroa pienemmillä puikoilla, koska tästä meinas tulla jotenkin sellaista reikäsen näköistä. 3,5, niin ei tästä niinku kuulla kuitenkaan läpi enää, että aika hyvä tulee näin. Ja mulla on mennyt nyt niinku 1,5 kerää. Mä oon varannut tähän 3 kerää. Ja mä luulen, että mun ei sitä 3. tarvii korkata, että mä teen tän kerän aika loppuun. Mähän siis kastelin tän kerän kertaalleen vahingossa, kaadoin vesilasin päälle, niin mä oon kerinyt tän vyyhdin ja kerin uudelleen sen takia, että tää on tällainen kakutettu kerä. Niin toisen kerän neulon tähän, niin se varmasti riittää. Et laskennallisesti sen ohjeen mukaan mun olisi pitänyt M-kokoon
menisi se kolmatta kerää, mutta en usko, että toi puikkokoon pienentäminen varmasti vähentää sitä langan menekkiä. Ja siis tästähän tulee lähemmäs S-koko silloin, kun on pienemmät puikot ja tiheämpi neuletiheys. Joo, sellaista mulla on puikoilla tällaista kesäistä. Sitten mulla on sellaista ei yhtään kesäistä. Tää on testineule. Mutta tää saa näyttää, että tää on tämmönen julkinen testineule. Titityn Tiinalle. Ja tukuvuulille. Elikkä tää on aallokkopaita. Ja tässä on tällainen korkea kaulus. Ja tää on tukuvuulista. Eli tässä oli ihan testineule vaatimus, että mallikappale on neulottava tukuvuulista. Ja alkuperäisessä kuvassa on 5 eri raitaväriä. Minä valitsin nyt kuitenkin 3. Mä tilasin 5 eri raitaväriä, mutta musta tuntuu, että siitä olisi tullut niin kuin liian kirjava mun käyttöön, niin mä tiputin sen 3. Ja se on ihan fine kuulemma tehdä niin. Mä vaan seuraan sitten noi langan meneekit, niin kuin mä laskisin 5 värille. Eli mittaan joka raidan jälkeen aina grammat, mitä on mistäkin kerästä mennyt. Ja joo, tässä mulla on väreinä. Tää pohjaväri on sake ja tää on tää luonnonvalkoinen. Sitten on syringa. Tää on uusi tukuvuulin väri. Tällainen oikein kiva violetti, laventeli. Tää ehkä hiukan vaalenee. Täällä on ehkä oikeampi sävy. Sinisen violetti sävy. Sitten on aubergin syvä tumma violetti. Täällä menee jo melkein mustaksi. Tossa ehkä näkyy semmonen tummuus siinä. Ja muistakohan nyt ihan varmaksi uupo. Tämmönen vihertävä keltainen sinaappinen. Jos mun pitäisi arvioida, niin mä sanoisin tätä kuitenkin keltaiseksi. Joissakin valoissa tää näyttää tosi vihreälle. Ja että minkä rinnalla se on. Niin nää on mun noi raitavärit. Ja mä voisin neulon näistä niinku jonkun palkkiraitapaidan. Vai että nää ois niinku kolmestaankin kiva värikombo. Ja tosiaan, mulla on nyt elokuun alkuviikoille aikaa, muistaakseni vähän ennen elokuun puoliväliä pitää olla tää valmiina. Mä oon just tänään erotellut hihat, että mä saan tätä tälleen teille näytettyä. Ja nyt pitäisi sitten ruveta pätkyttää tätä vartalo-osaa ja saada tätä eteenpäin. Tää oli nyt ton neulefestareiden jälkeen vähän jäissä. Ei kuitenkaan jotenkin tämmönen villainen inspannu ja inspas kaikki mahdollinen muu, kun oli siellä festareilla innostumassa kaikesta, mutta tätä jatkan ja tää on kiva, kun on syksyksi tämmönen oikein rouhea, rehellinen villapaita valmiina. Ja tästä tulee kivaa. Tällähän mä voin osallistua muuten Malvinan puikoilta raitapaitakaliin. Käyhän tällainen siksakraitakin. Niin. Siihen osallistumaan myös tällä. Joo. Mutta tämmönen on kesken ja tätä oikeastaan pitäisi ruvetakin keskittymään nyt. Nyt seuraavaksi tähän. Mä tutustuin tässä keväällä erääseen Kaisaan. Ja hän värjää käsin värjättyjä itse raidottuvia raitalankoja. Ja hän on saanut verkkokaupan nyt heinäkuussa auki, sellainen kuin eldurjarns.fi. Ja mä sain testiin paria sukkalankaa neulottavaksi.
Ja tässäpä ensimmäinen neulottuna. Tämä on tällainen kimaltava sinipohjainen raitasukka. Tuolla on kantapään paikka, en ole vielä sitä ehtinyt tekemään. Tässä on ensimmäinen sukka. Ja täällä on tulossa toinen. Ja musta on aika kiva liikeidea näin, että niitä lankoja ei myydä näin palloilla. Tää on siis mun itsekerimä. Vaan langat myydään vyyhdeillä. Ja sehän näyttää tällaiselle aivan erilaiselle. Ja hänen nettisivuillaan on kuitenkin hyvät kuvat, sitten sellaiset raidotuskuvat, että mistä näkee sen raitajärjestyksen. Ja sitten on monen levyistä raitaa, eli siellä on myös huomioitava se, että haluaako 6 kerroksen raitaa tai 8 kerroksen raitaa. Tai on, siellä oli vähän riippuen sit myös lanka- tai värisetistä, että montako raitaa, eri väristä raitaa aina yhdissään on. Mutta tämähän on hirveän kätevä tapa myydä se lanka, koska se mahtuu, 100 grammaa mahtuu kirjepostiin. Ja onhan se myös edukkaampaa ostaa, koska siihen ei ole tarvinnut käyttää aikaa tähän kerimiseen, vaan kun se on vyyhdillä, niin se kerintä tapahtuu itse, mutta sä saat valita, miten sä sen kerit sitten. Ja kummasta päästä lankaa sä lähdet neulomaan, se on yksi asia. Elikkä jos se on valmiiksi keritty näin, niin sehän on aloitettava vaan toisesta päästä. Mutta sähän pystyt vaihtamaan sitä raitajärjestystä, jos sä aloitatkin toisesta päästä vyyhtiä. Tai kerää. Niin siinä on sellaisia mahdollisuuksia sit tässä vyyhdillä olevassa. Ja tämän sävyn nimi on Auringonkukka. Ja mulla on sitten tällainen natiainen tähän rinnalle saatuna tämän sävyä Kanerva. Ja tällaisen setin on sitten toisen saanut. Tästä tulee lahjasukat ystävälle. Ne on ihan hänen värinsä. Ja sellainen lisäasia tähän, että mulla on ollut kunnia olla suunnittelemassa tää Eldoriarsin logo sekä muuta graafista ilmettä. Eli mä olen suunnitellut esimerkiksi nämä vyötteet. Mä voin laittaa tähän vähän sellaisia projektikuvia, ehkä jotakin. Mutta tällaiset vyötteet on päässyt suunnittelemaan logoon ja sitten vähän kuvituksia. Ainakin tuolla Eldoriarsin Instagram-tilillä näkyy jotakin niitä kuvituksia, mitä mä oon päässyt tekemään. Ja varmaan noin nettisivuillekin jossain kohtaa sitten tulossa sopiviin kohtiin. Niin Kaisan kanssa tosiaan siinä yhteydessä tutustuttiin ja siis oli aivan huikea prokkis. Että siinä pääsi juuri soveltamaan niitä kahta ihan lemppariaihetta, että sen luovan piirtämisen ja sit yhdistettynä sen ei ole aiheeseen, niin ai että. Ja mä oon tosi ylpeä ja innoissani tästä, että mä oon päässyt tämmöiseen projektiin mukaan. Et ei ole vaan sellaista kaupallinen yhteistyö, olen saanut nämä langat, vaan oon saanut olla itse tässä projektissa mukana sieltä aika alkulähteiltä, niin tää on jotenkin semmoinen tosi henkilökohtainen kiitos tästä, että oi, jotakin niin kun tällaista pääsee tekemään. Nämä langat, siis mä en ole neulonut koskaan itse raidottuvasta langasta. Se, siis jotakin se iska veikkaa, jos on kuvia, niin ehkä joo, mutta käsin värjätystä. Ja mä ihastuin tähän aika lailla, eli ei tule niitä langanpäitä. Mä just päättelin sellaiset joku tovi sitten, mä en oo ihan varmaankaan näyttänyt niitä sukkia, missä raidotin itse. Ja mä päättelin 1 000 000 langanpäätä niistä sukista, niin tässä ei tarvitse tehdä sitä. Ja se liukuma on tosi nätti,
Mä en juurikaan huomaa täältä, että missä kohtaa se. Mä laskin, että 8,5 kierrosta saan mun käsialalla tätä kerrosta. Eli se langan värin vaihtumiskohta kiertää hiukan, mutta sitä ei huomaa millään lailla. Tää on todella, todella kaunis liukuma. Ja mä en ole myöskään sellaista lankaa, missä on tää kimaalle stellinoa, niin neulonut aiemmin. Ja tääkin on tosi kiva. Mä oon tästä niinku myös innoissani. Joo, eli siis näistä on tulossa heinäkuun sukkalaatikkosukat ja kesäkuun sukat mulla on tossa vielä esittelemättä. Mutta on aika innoissani tästä ja lisää tullaan Kaisalta kuulemaan vielä varmasti. No sitten me siis tavattiin Kaisan kanssa tuolla festareilla ja mä sain nää niin kun festarituliaiseksi. Niin siitä niinku oikeastaan päästään aasinsiltana festareihin. Ja noi on niinku semmonen ensimmäinen festari juttu. Ei ostos, mutta juttu. Hankinta. Mm. Mä voisin näyttää vielä ne mun kesäkuun sukat, jotka mä ihan autuasti unohdin tohon. No näissä, minkä verran nyt mustasta voi näyttää, mutta mun kesäkuun sukat sukkalaatikkoon on Sari Nordlundin Midsummer Dancer Socks. Ja nää on ilman sitä pitsikuviota ranskalaisella kantapäällä. Sitähän on toinenkin tällainen röyhelösukkaohje, jossa on tiimalasi kantapää. Ja mustaa arvettaa, niin mitä näistä nyt niinku aika perussukista osaa kertoa muuta kuin, että tässä on tää söpö röyhelö. Ja mä ajattelen näitä just sellaisiksi perussukiksi. Arvetta on kestänyt mun sukissa ihan hyvin. Mä olen siitä aika tarkka, että mä neulon nää aika napakaksi. 60 silmukkaa just riittää mun 3/6 jalkaan 2.25 ja tällaiset ihan napakat. Eihän ne niin kuin ole mitkään 7-veikka sukat, että eihän ne sillä lailla niin kuin ole paksut ja villaisat, mutta ne on kestänyt mulla. Mulla on yhdet esimerkiksi Auni-sukat, Maria Kostamovaaran sukat. Ja ne on kestänyt tosi hyvin. Mä oon niitä paikkaillut nyt pariin otteeseen, mutta ne on kestänyt sieltä testineuvonnasta asti. 3 vuotta? Voiko olla jo niin pitkään? Ainakin 2 vuotta. Niin. Mä oon silleen arvettaan ihan tyytyväinen hintalaatusuhteeltaan. No, ne oli nyt viimeinen keskeneräinen. Nyt päästään Jyväskylän neulefestareille. Mulle kävi klassiset. Mä otin sieltä ehkä 3 kuvaa. Jotka mä oon julkaissut Instagramissa. En siis, mä en vaan, mä olin niin hetken hurmuksessa siellä, että mä en vaan ehtinyt, enkä muistanut, enkä tullut mieleenkään kuvata siellä. Ja ai että se reissu, voi että. Oispa sellaisia joka viikko tai vaikka joka kuukausi. Olen niin kuin pakahtua siitä, että miten kiva reissu oli. Mä lähdin täältä perjantai-aamuna Kuopion junaan ja mä pongasin pari neulojaa siitä heti matkalta ton silmukkavirran Anna Kaarinin ja hänen ystävänsä Lauran. Ja mä pääsin heti sitten Kuopiosta lähtevään junaan niin seuraan. Ja sittenpä me saavuttiin jo Jyväskylään ja me satuttiin olemaan vielä samassa hotellissa. Ja sitten aamupalan kautta mentiin porukalla festarialueelle ja pongailtiin siinä matkan varrella aika monta muutakin tuttua matkaan. Ja isolla porukalla tultiin sitten siihen festarialueelle.
No, sit mä tapasin tosissaan ton Kaisan ja tutustuttiin ekaa kertaa hänen kanssaan liveenä ja sitpä se oikeastaan siinä päivä meni neuluen, tutustuen ihmisiin, moikaten tuttuja, ketä oli aiemmin tavattu ja todella niin kuin ihanassa ilmapiirissä ja sellaisessa jotenkin. Mulla niin oli illalla hotellille lähtiessä niin tosi semmoinen pakahtunut olo siitä, että oi, että oli tosi kiva tutustua uusiin ihmisiin, oli tosi kiva tapata tai vaikka vaan moikata tai ihan niin kuin vaihtaa lämpimiä katseita, että monen monta ihmistä ehti siinä päivän mittaan törmätä ja olihan meillä ihan hauskaa illasta sitten siellä istua. Keli suosi perjantain osalta todella hyvin, eli oli suht lämmin, kuiva ja kuitenkin neuleita pystyi pitämään myös osan päivää päällä. Perjantaina mä en tehnyt muuta kuin pari täsmähankintaa. Ja sitten shoppailu jäi vähän ehkä lauantai osalle. Mä olin tosissaan, majoituin Versossa ja aamupala oli oikein mainio. Mä olen majoittunut pari kertaa, kerran aiemmin Versossa muutenkin ja se on ihan huippuhotelli. Ja sitten kävin aamulla, lauantai-aamuna lelukaupan kautta festarialueelle ja pojalle tuliaisia ja niin, silloin oli vähän jo sateinen sää, että sit oli jo vähän ehkä ahtaampaa silleen niissä kuivissa tiloissa ja tytityissä sai todella sillit purkissa olla siellä, että siellä oli tosi tosi paljon väkkeä ja se sadekeli varmasti teki niin, että ihmiset tuli sateen suojaankin sinne, mutta sekin oli, lauantaipäiväkin oli tosi mukava ja mulle jotenkin ehkä tuli lauantaina vähän ihmisähkyä, että mulla lähti juna sitten 4 jälkeen, niin mä ehkä jo ennen 3 poistuin alueelta ja sitten kävin kaupungilla hiippailemassa, että sai vähän semmoista rauhoittumista myös siihen ja sitten pääsin junalla iltapuoleen kotiin. Mutta se jokaiselle, joka sinne miettii lähtevänsä tai empii sitä, että minkälainen ilmapiiri siellä on, niin suosittelen. Toki minä olen ehkä sillä lailla, niin kun katsontakanta on eri, kun tuntee somesta jonkin verran ihmisiä. Eli sillä lailla on, niin kun minä olen jollekin tutut kasvot ja joku on minulle tutut kasvot. Mutta en usko, että siellä kukaan tulee syrjityksi tai hyljeksityksi, että kyllä se ilmapiiri on avoin ja vastaanottava. Toki se voi kysyä sellaista pientä rohkeutta, lähtee mahdollisesti yksin. Minäkin olin reissussa yksin, mutta sitä pientä rohkeutta se vaatii, että sä moikkaat jotakuta tai sä kysyt, että saako tähän istua tai sellaisia pieniä asioita. Sä voit tehdä niin, sä oot todella tervetullut tekemään niin, mutta se aloite kuitenkin on monesti tehtävä itse. Mutta sä oot tosi tervetullut sinne, ehdottomasti. Oh. Oi että, voi kun ois usea, voi kun festarit ois joka kuukausi. No, mä oon menossa sitten toivon mukaan Idän villafestareille tuossa elokuussa. Ainakin lauantaipäivänä varmaan pyrin pyörähtämään. Silloin on, siis se on Idän Kehräämön järjestämä tapahtuma Nurmeksessa. Ja silloin on myös Nurmeksen vanhan kauppalan avoimet ovet. Eli Nurmeksessa on sellainen puutaloalue, jossa sitten ihmiset pitää avoimia ovia. Eli saa mennä tutustumaan vanhoihin taloihin. Me on ajateltu sellaista perheretkeä.
sinne elokuussa. Mutta palatakseni festareihin. No sen aatoksen te näitte. Mä esittelen nyt ostoksia. Ja sen aatoksen te näitte. Siitä on jo neulottu. Mutta toinen täsmäisku silloin perjantaina oli käydä ostamassa lisää Tukuvuul DK:ta sävyssä Nila. Mulla on tätä pari vyyhtiä ollut ennestään ja mä nyt ostin lisää. Ja suunnitelmissa on tehdä Winter Speech neulettakki. Andrea Maurin malli, onhan se on. Niin sellainen palmikkoneulettakki tästä. Nämä oli niin kuin ne mun sellaiset listalla olevat täsmäiskut, jotka mä tiesin, että mä käyn hakemassa. Ja tää Tukuvuul oli vielä alennuksessa, -20%. Tää oli semmonen täsmäisku. No sit, ne jotka seuraa Finnish Knitting Storiesin janaa, eli Lankakaapin janaa tai Kettuknitsin janaa, niin saattaa tunnistaa tämän. Eli siellä pääsi aamulla aina nopeimmat kysymään Janan Fräniltä, että olisiko Fränillä yllätystä. Ja me ton neuleansan Pian kanssa ehdittiin perjantaina nappasemaan meille tällaiset Fränin yllätykset. Ja tää on kyllä tosi ihana väri. Tää on just tällainen lila, mut sit siellä on kunnon neonspeklejä seassa Janan tuttuun tapaan. Tää oli söpö yllätysjuttu, mikä sinne päästiin tai ehdittiin hokemaan. No sitten lauantaina mulla oli ajatuksissa, että mulla on muutamia mohaireja ja mä haluaisin halausneuletakin. Mä etsin jollekin niistä mulla olemassa olevista mohaireista, haluaisin etsiä parin sitä halausneuletakkia varten. Elikkä käsityökekkereinen Veeran suunnittelema halausneuletakki ja Wool Me Once'in Laura. Hänen kanssaan kävin perjantainakin ihastelemassa hänen lankojaan, mutta en osannut vielä silloin tehdä väripäätöstä, mutta sit lauantaina tiesin, mitä menen hakemaan. Ja näistä tulee todennäköisesti se halaustakki. Mulla on semmoista Langin Lace mohairia. Semmoista hyvin saman väristä, ehkä vähän vihertävämpää mohairia, niin näistä lähtee ne olotumaan jossain kohti halaustakki. Mä oon nyt näihin neuletakkeihin, niin kun, et se nurjan neulominen ei oo kyllä lempparia, mutta mä tiedän, että näille tulee käyttöä. Ja nää on niin kun monipuolisempia neuleita, koska sä voit avata sitä, niin se heti, niin kun, varsinkin mohairneule, niin se ei ole niin kuuma, kun sä voit pitää sitä tälleen auki. Niin kyllä se neulettakin on niin kuin nyt se juttu, että mitä mä haluan neuloa. No sitten, koska Lauralla oli ihana tarjous, että neulojen sixpacki oli tosi semmoinen huokeahintainen käsivärjättyjen lankojen tarjous, niin mä sitten ostin noitten Merino. Tää on Merino sukkapohjaa. Näitten kaverina sitten toisen kolmen setin siihen sixpack-tarjoukseen. Ja näistä mulla on haaveissa huivi. Mä en oo nyt ihan varma, että onko ne nää. Vai onko ne nää. Vai onko ne vielä joku muu. Mutta Stay Soft Soul mielessä mä nää ostin. Ja nyt pitää vaan katsoa, että miten nämä lähtee muotoutumaan. Ja nämä on sellaisia, me just Lauran kanssakin puhuttiin, että nämä on sellaisia klassikkovärejä. Häneltä mä olen näitä niin kauan kuin mä olen
Lauran värjäykset tiennyt, niin mä olen näitä niin kuin kuolaillut. Tää on Waiting for Henry. Tää on Night Theater. Ja tää on Sepia. Ja nämä on hänen sellaisia niin kuin oikein klassikkovärejä, eli hänellä varmaan värikartalla ovat niin kuin toivottavasti ikuisesti. Niin vihdoin mä näitä niin kuin ostin nyt nämä yhdet vyyhdit. Mutta mä oon ehkä niin kuin nyt jotenkin muuttumassa siihen, että mä tekisin kaksi värisen näistä ja sitten ehkä sukat tästä. Ja nämä on kaikki PFL-sokpohjaa. Eli näistä saisi niin kuin niin sukkaa kuin huivia kuin raitapaitaa tai muuta. Mut nämä oli mun sellainen suurempi ostos. Ja sitten myös lauantaina mä pääsin, tai perjantaina oikeastaan jo pääsin tonne Ilon kojulla tutustumaan mimmipaitaan. Elikkä Maria Kostamovaaran mimmipaitaan. Se on nyt ilmeisestikin uusimmassa taitolehdessä se ohje. Ja sitten lauantaina mä kävin hiplimässä ja perjantaina näitä mun ihastukseksi syntyneitä Aaran vienolankoja. Eli tää on se sellainen mohair-sekote. Tässä on 56 merinoa, 44 kitmohairia. Eli tässä on se pörrösessä samassa. Ja tämän vahvuus on fingeri. 400 metriä 100 grammassa. Ja mä oon neulonut tästä sen mun tyynen, joka on edellisessä jaksossa mulla päällä. Ja mä oon ihan rakastunut siihen lankaan. Se on semmonen laskeutuva, sileä, pehmeä, pörrönen. Kaikki langan, niin kuin villalangan ihanat puolet samassa, niin mä halusin, että mä ostan sitä paitalangan, paitamäärän. Ja se mimmi mulla oli mielessä. En ole vielä hankkinut ohjetta. Mä en ole ihan varma, saako sitä irto-ohjana, vaan onko se vaan siinä taitolehdessä tällä hetkellä. Niin se mimmi mulla on mielessä tästä. En tiedä, että mistä näistä aloitan ensimmäiseksi. Mutta tää on sävy helmi. Tämmönen vaalea harmaa. Ja tätä mä ajattelin, että tästä tulisi just semmonen hillitty peruspaita, hyvin laskeutuva, oikein semmonen vaatekaapin klassikko. Niin, sellaiset oli mun lankaostukset. Tässä on tätä lankaa kyllä. Aha, eipäs ollutkaan. Menin järjestyksessä sekaisin. No, nämä on heräteostokset. Nämä on ne viimeiset ostokset ja nämä on niinku sellaiset Janalta, eli Kettu Jarsin. Tämä on merinopohja, Everyday Sock Merino, värissä Electric Peach. Ja tämä palaa puhki. Tämä on sellainen oikein, tämä niinku näyttää paljon hailakammalle, mutta semmoinen ärmykoralli. Korallisävy. Jossakin täällä takana alkaa näyttää jo vähän tummemmalla. Ja sitten mä koppasin vielä sieltä alalaatikoista tällaisen värileikki kotivuusokkia. Elikkä tää on suomalaista villaa, 85 pinnaa ja 15 nailonia. Ja no tossa näkyy, pienen hetken näkyy semmosena tummempana. Tää on periaatteessa villasukkapohja. Tässäkin on vaan 15 nailonia, niin ei varmaan semmoset mitkään kenkäsukat, mutta sukat tästä saa, tai pipon, tai jotakin pientä. Mut mä halusin kuitenkin jotakin tällaista ärmympääkin, tai ei nyt ärmyä, mutta pastellista. Jotakin tällaista kirkasta. Paljon mun värikartassa on tota murrettua ja tommoista
hyvin taitettuja sävyjä, mutta joskus inspaa tämmöiset karkkisävyt. Niin nämä oli semmoiset. Kaikille muille on projekti tai ajatus, mutta näistä saa sukkia tai sit huivia tai jotakin. Niin semmoset on mulla ankaustukset. Nyt ne on käyty läpi. Ja sitä riittää taas. Et kyllä niin kuin no en koe huonoa omatuntoa ja mun mielestä on ihan reilua näyttää näitä. Ei mua häirihe, että toiset podcastajat näyttää. Siitäkin on ollut hiukan keskustelua, että jotkut kokee sen mainostamiseksi, toiset kokee sen ehkä vähän semmoiseksi materialismiksi, mutta tähän harrastukseen kuuluu tietyllä tavalla materiaalit ja mun mielestä ne on niin kuin, musta on kiva näyttää niitä näin, musta on kiva katsoa niitä ja myös sitten, myös siinä projektin ohessa. Ja mä myös mietin sitä, että näihin videoihin olisi hyvä tuoda myös sitä käytön jälkeä sitten, että miten se joku neule on sit kulunut käytössä, kestänyt käytössä, joku lanka, miten se on kestänyt käytössä, että myös sitä semmoista myöhempää sisältöä siihen, että miten se lanka sitten käyttäytyy. Et se voisi olla semmoinen, mitä voisi yrittää tuoda sitten. Et ei aina vaan uutta, vaan jotakin myös niitä käytettyjä neuleita. Joo. Tuli tässä semmoinen niinku puheryöppy, että en tiedä, että onko kaikki tärkeimmät asiat tullut käsiteltyä ja onko puhunut miten paljon lööperiä, mutta festarit oli ihanat ja ne oli ihan varmasti mun käsityökesän kohokohta, että ensi vuonna uudestaan. Vielä ei ole hotellia varattu, mutta kyllä varustaudun hyvissä ajoin, että varaan sen viikonlopun itselleni. Ja tästä muuten puhuttiinkin aika monen neulojen kanssa, että aika moni oli lähtenyt joko itse tai kaverin kanssa niin, että perhe oli jäänyt kotiin. Ja mä olin viime vuonna festareilla niin, että mun mies ja silloin puolivuotias poika oli hotellilla sit, tai kaupungilla viettämässä aikaa. Oli he hetken mun kanssa siellä festareillakin, mutta tänä vuonna mä jätin heidät kotiin. Heillä oli vähän omiakin menoja sit myös ja päätettiin niin, että mä saan vapaa-aikaa. Ja se oli sillä lailla hyvä päätös. Monen munkin neulojen kanssa keskusteltiin siitä, että on se oman ajan saaminen rentouttavaa ja sitten myös se, että sä voit ihan vapaasti paneutua siihen neulomiseen, neuleaiheisiin ja ystävien, tuttujen ja tutustumisiin, että ihan neulominen pääpointtina. Niin tuun tekemään niin kyllä ensi vuonnakin, jos vaan kaikki menee niin kuin suunnitellaan. Ehdottomasti on messissä mukana. Mutta, onko tässä, mistä nyt on tonne ja no tosiaan siitä Idänvillan festareista sanoinkin jo, että sinne haaveilen pääseväni elokuussa ja tästä meiltä ei ole 1,5 tunnin matka Nurmekseen, niin meillä on anoppila siinä lähellä, niin todennäköisesti se on semmoinen tukikohta, mistä sitten tuun silloin käymään. Ja en tiedä vielä, ei ole suunniteltu tarkemmin, että ollaanko koko porukalla vai lähdenkö minä vaan reissun päälle. Ja no joo, se oli festareilla ihanaa siis, että kun näki taas toisten neuleita. Ja pääsi jotakin jo sovittamaankin. Esimerkiksi toi Anna Heinon kuusistohuivi. Mä olen sitä ihastellut monessa yhteydessä. Mutta mä oon miettinyt sitä mallia. Ja mä oon kuullut nyt aika moneen muunkin miettineen sitä mallia.
mutta mä pääsin sovittamaan sitä. Ihanaa Anna-Kaarinin keltaista tai semmoista värikästä versiota. Ja siis mä ihastuin siihen. Mä haluaisin sellaisen rouheen, just semmoisen villaisen. Ja se pitsi, siis ai että se pitsi on niin kuin kaunis. Se on tosi tosi kaunis. Mutta minua jäi se muoto vielä arvetluttamaan. Että mä ymmärrän miten toiset pukee sen. Elikkä se kolmio tai se leveämpi osa puetaan vähän niin kuin kolmioksi. Ja vaan kärki laitetaan täältä kiinni. Joko sellaisella huivikorulla tai sit solmien. Mutta mä haluan ehkä kuitenkin sellaisen joko sidottavan tai sitten sellaisen, joka on niinku molemmin puolin lähes yhtä vahva. Niin mä jäin funtsimaan sitä mallia, että miten mä modaisin sitä. Että se pitsi tulisi kyllä oikeuksiinsa ja siis se on todella kaunis pitsi. Mutta huivin mallin ehkä itse tekisin eri tavoin. Mut ihan oli päästä sovittamaan, eli se varmisti sen mun ajatuksen siitä, että mä en ehkä tee sen mallista huivia. Ja niin kun inspiroitua muistakin, siis Misurina paita esimerkiksi Caitlin Hunterin kesää. Mun mielestä se on mallissakin lyhyt ihanen sellainen, mä laitan tähän kuvan, kirjoneelle paita, jossa on myös palmikoita siinä kirjoneelleessa. Niin mä näin siellä useamman aivan upean version. Mä oon katsonut sitä mallia aiemminkin, mutta nyt niinku se iski täysillä, että oi että miten kauniita. Ja sitten vaaka. Mä olen puhunut täällä vaasta aiemminkin, että mä mietin sitä. Mua jotenkin epäilytti se mohairin, no nurjan neulominen ja jotenkin se. Mä olen siis kerran aloittanut vaan, mutta mä emmin jotenkin siinä, että onko se nyt sopivan kokoinen ja muuta. Mä oon nyt tehnyt sen tyynen. Ja nyt mä näin niin monta vaakaa. Mä pääsin hiplaamaan Titan vaakaneuletakkia, sitä punaista ihanaa vaakaneuletakkia. Niin ai että, siis aivan. Ihania, niin kuin, ihana takkimalli ja ihana siis, ei nyt epäilytä ehkä se mohairin yksinkertaisesti neulominen siinä. Niin vahvistui se, että kyllä mä haluan jossain kohtaa neuloa myös vaakatakin. Ja tässä muita malleja mä näin. Kuitenkin, siis todella inspiroivaa. Nähdä erilaisia malleja, eri värityksiä ja eri ihmisten päällä. Et siinä niinku näkee, että ei se niinku. Toki mä harrastan sitä, että Ravelryssäkin mä käyn, kun mua kiinnostaa joku malli, niin mä käyn selaamassa paljon siellä niitä toisten versioita. Ja monesti joku väriyhdistelmä nappaa sieltä tai joskus myös vahvistuu päätös, että mä en neulo jotakin mallia, jos se niinku. Luen kommentteja sieltä, että miten niitä on tehty ja mitä niissä on pitänyt muuttaa. Että ne luo sitä semmoista kokemuspintaa siihen, että ei tarvitse aina kaikkea tehdä niin kuin ohjeen mukaan tai sitten, että mitä siinä ohjeessa voi tehdä toisin. Mutta tuo on niin kuin semmoinen suuri muotinäytös, noin neulefestarit, että kuitenkin jokainen haluaa ehkä, jos vaan keli niin antaa myöten, niin pukea jotakin neulottua päälle, niin se luo sitä sellaista neuleinspiraatiota. Ja siis hei, mullahan oli päällä tyyne, se sininen tyyne, ja sitten mulla oli illalla vaihdoin sitten, kun oli sen verran lämmin iltapäivä silloin perjantaina, niin vaihdoin puuvillamekkoon ja tähän neuletakkiin. Ja lauantaina satoja oli kylmä, niin välillä mulla oli se mun nostalgiapaita, minkä mä oon testineulonut Anna Johannalle. Ja sit välillä olin sillä tyynellä, vähän
riippuen aina, että oliko kuuma vai kylmä. Ei siellä niinku semmoinen hyytävä jäinen keli ollut, mutta kuitenkin ehkä itsellä oli, mä olin Hameella matkassa, niin ehkä silleen kuitenkin se villapaita toi lämpöä sitten siellä ulkoilmassa. Mut, ne neulefestareista ja neuletapahtumista. No, mä neulon tän sukan varmaan tässä tämän päivän nimissä ja katon, että nyt on siis sunnuntai, että mulla on ensi viikolla työviikko käynnissä tai niinku edessä ja saa sitten nähdä, että tuossa elokuun puolen välin tietä, millä mulla alkaa sitten koulussa työharkka ja lomaahan siis mulla ei varsinaisesti ole. Mulla oli yksi viikko tässä kesällä, onnistuin sen saamaan, mutta muuten on töissä ja sitten lähden työharkkaan ja oppimaan uutta graafisesta suunnittelusta toivottavasti. Mutta semmoista. Ei mitään ihmeellistä. Peruselämää. Perusarkea. Toisaalta mä myös vähän kaipaan sitä perusarkea, että sellaista rytmittävää, että on niin kuin asiat paikallaan ja tietää missä järjestyksessä mitäkin tehdään. Ei tarvitse miettiä kummempia. Mutta kiva kun katsoit. Tänään oli vähän tämmönen puheryöppypäivä, mutta ei mitään. Tämmöistä se aina välillä on. Ja neulotaan taas ja palataan asiaan joskus myöhemmin syksyllä. Mutta moi moi!